Tiesitkö, että Incoterms-ehdot ovat kansainvälistä kuin kotimaan kauppaa käyvän yhtiön keskeinen työkalu? Incoterms-ehdot selventävät, mitä myyjän ja ostajan tulee tehdä toimittaakseen tuote ostajalle, joka on toisessa maassa tai paikkakunnalla kuin myyjä. Incoterms-ehdot eivät ole lainsäädäntöä, vaan yhtiöiden laatima säännöstö, jota sovelletaan maailmanlaajuisesti. Ehtoja on käytetty yli 100 vuotta. Kansainvälisessä kaupassa vallitsee yleisesti sopimusvapaus. Näin ollen yhtiö voi päättää, kenen kanssa se käy kauppaa, tekee sopimuksia, missä muodossa sopimukset tehdään sekä minkä oikeusjärjestyksen mukaan sopimusta tulkitaan. Myös käytettävä Incoterms-ehto voidaan sopia ostajan ja myyjän kesken. Incoterms-ehdot jaotellaan tavanomaisesti ex-works-ehto, F-lausekkeet, C-lausekkeet sekä D-lausekkeet. Yksittäisen lausekkeen valintaan vaikuttaa muun muassa yhtiöiden käytössä olevat toimituslausekeperiaatteet. Yksittäisen ehdon valinnassa tulee kiinnittää huomiota kuljetusmuotoon. Tietyt ehdot kuten FAS, FOB, CFR ja SIF soveltuvat vesikuljetuksiin Storo-aluksilla. Toinen valintaan vaikuttava periaate on kaupattavan tuotteen luonne. Vanhemmat lausekkeet on luotu raaka-ainekuljetuksia varten. Tästä syystä on tiedostettava, että C-lausekkeet, joissa riski- ja toimenpidevelvoite eroavat toisistaan, saattavat aiheuttaa ongelmia teollisuustuotteiden kaupassa. Myös osapuolen asema logistiikkaketjussa tulee huomioida lauseketta valittaessa. Eli valintaan vaikuttaa myös se, kenellä on halvempi ja vaivattomampaa tehdä kuljetussopimus ja vakuuttaa tuote. Myös toimituksen oikea-aikaisuus voidaan nostaa lausekkeen valintaperusteeksi. Lähtökohtaisesti se osapuoli, joka vastaa logistiikasta, voi vaikuttaa kuljetuksen toteuttamisen aikatauluun. Luonnollisesti talouskysymykset eli verotus sekä hintakysymys vaikuttavat myös lausekkeen valintaan. Ehtolausekkeen valinta vaikuttaa myös hintaan. Esimerkiksi ex-works-ehto on käytännössä pakatun tavaran bruttohinta. Milloin sinulla on haasteita Incoterms-ehdon valinnan kanssa, ole rohkeasti yhteydessä. Neuvomme mielellämme lisää.